Ei muuta kuin armoa ja rauhaa meille kaikille. Ja tästä on joitakin aikoja, en muista milloin on puhunut täällä, ja oli semmoinen erilainen kokous siinä mielessä, että rukkoiltiin aina välillä. Minä aina osoitin jotakin tai pyysin rukoilemaan ja koin hyvin voimakkaasti, että samanlaista kokousta. Monet on antanut hyvää palautetta, että saa olla niin kuin mukana seurakuntakokouksessa. Ja tässä on semmoisia paljon Raamatun paikkoja, mitä käydään läpi, ja sitten sen aiheellisia rukousaiheita, koska mä sanoisin näin, että ei ole ainakaan rukousta liikaa. Itse kenenkään elämässä mä oon sanonut Herralle, että sytytä sinä se rukouselämä, ei meistä ole itsestä ittiä sitäkään sytyttämään. Se on Herran teko sekin. Eli Herra saako sytyttää meidän, saako sytyttää kaikki seurakunnat. Ja se sana, Jumalan sanahan se on se lähtökohta. Kaikki on luotu sanalla ja sanan kautta. Mitään ei ole syntynyt ilman Jumalan sanaa. Niin paljon on tätä kompromissia. Sanotaan kaikkialla tuolla maailmalla, että joka on. Yhdessäkin seurakunnassa oli, kuulkaa, väkimäärä ruvennut lisäymään semmoisen asian takia. Oli päätetty, että ei puhuta synnistä mitään sinne seurakunnassa. Niin oli väkimäärä ruvennut kummasti lisääntyä. Eli jokuhan sanoikin, että tarvittaisiin seurakuntiin, kirkkoihin, kaikkiin tarvittaisiin todellinen raamattuherätys. Että julistettaisiin raamattua. Joka ei sitä ota vastaan, niin ei ota. Jumalan sanahan on elävä ja voimallinen terävä kuin kaksiteräinen miekka. Ja sen tarkoitus olisi saada pisto sydämeen niin meille uskoville. Minä sanon, että kaikki me tarvitaan jotakin muutosta elämään. Minä ainakin tarvitsen. Niin paljon on kamppailuja itse kelläkin ja monellakin, että kun Jumalan henki saisi oikein vuotaa niin kuin Hebrittien saarilla, kun se löi sen rukoilevan ryhmän alas, niin se oli valtava parannuksen teko ja siitä lähti se herätys. Ja sana, Arturi Kukkula tuli vaan mieleen, kun jostakin lujin, niin 800, oliko se 50 kertaa lukenut Raamatun läpi. Oli tankannut aika hyvin Raamattua, se oli monta kertaa lähtenyt reissuun johonkin julistamaan. Raamattu oli jäänyt kotiin ja ilman Raamattua se pystyi julistamaan, koska se oli tankattu niin paljon sisällä. Että kuinka kaukana ollaan. Mutta se positiivinen puoli, että on vähäkään nälkä ja jano. Ja tämä ei riitä meille, Herra. Me kaikesta kiitämme tästä, mutta Herra, sulla on paljon enemmän annettavaa meille. Tälle maalle ja tälle kansalle. Tämä maa tarvitsee ja koko maailma tarvitsee sellaisen läpitunkevan herätyksen, että sanotaanko, että oksat pois ja osa latvastakin. Ja voisi lähteä tällä, että sanassa on voima. Se olisi olkoon niin otsake tälle. Ja vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Ja usko tulee syntyy kuulemisesta, ja kuulemisen synnyttää ristuksen sana. Ja tässä on heti rukous. Kiitos Jeesus, että uskon lahja, jonka olet synnyttänyt sanasi kautta. Tee sanasi eläväksi myös heille, joiden sydämiä ei ole vielä saanut koskettaa. Johdata heidät sanan lähteelle, synnytä usko sydämiin. Mä voin omalta kohdalta sanoa, että se Aarno, mikä oli otoppilassa, se antoi mulle iltaläksyksi, kotiläksyksi, että lujepa joskuskaan Raamattua. Mä aina silloin tällöin, kuukausia, viikkoja saattoi olla välillä, mutta luin Raamattua. Minä uskon, että se Jumalan sana rupesi tekemään täällä sitä työtä. Kukaan ei puhunut mitään. Jumalan sana rupesi Jumalan sana jollakin tavalla kiinnostamaan. Ja niin kuin olen sanonutkin, että oltiin jossakin vanhujen kodilla katsomassa vanhuksia, siellä oli paljon niitä, jotka oli sanotaanko muissa maailmoissa. Täältä nousee niin voimakkaasti paikka, etsi Herraa sinun hyvinä päivinä ennen kuin pahat päivät tulee. Eli se Jumalan sana. Ja Wiklesportista edelleen mä oon jollakin tavalla ihannoin häntä. Se luki Jumalan sanaa sairaalle jäsenille, ne tuli terveeksi. Jossakin kokouksessa mä muistan senkin, kun se tuli sinne eteen, koki sen, kun rupesi rukoilemaan, että Jeesus ilmestyi tuossa, Jeesus on täällä. Se pystyi sanomaan, menkää hakemaan nyt, eikö löydy mistään sairaampia. Menkää hakemaan kaikki lähiseuvusairaat tänne ja katsokaa, mitä Jumala tekee. Ja ne haalas niitä sinne ja kaikki parani. Eli Jumalalla on annettavaa. Meillä pitää olla se Jumalan nälkä ja janokin. Ja sitäkään ei ole, jos ei Herra anna sitäkään meille. Ja Herra, avaa sydämemme kuulemaan, mitä haluat puhua.
Valmista elämämme hetkiä, jolla meillä on mahdollisuus viipyä sanasi ääressä. Minäkin olen semmoinen hätähousu ja kiireellinen ja jonkunlainen työkeskeinen, voiko sanoa näin, niin ei tahdo olla sitten sitä aikaa. Aina on jotakin ja vielä vähän siihen jotakin. Ei ole sitä, että pääsisi siihen. Niin kuin Wilkersonin kirjaakin nyt lujin, vanha kirja, niin se sanoo, että isä valmisti, se oli saarnaaja isä, 3-4 tuntia valmisti saarnaa, sitä ei, isä oli siellä omassa kammiossa, sitä ei saanut häiritä. Hän koki lapsena, kun oli siellä seurakunnassa, kun isä oli valmistautunut, niin kuinka Jumalan henki pyyhkäsi siellä. Paranemisia, ihmeitä, tunnustekoja. Se oli saanut sanaa Herralta. Ja rukoilevasta hyydeystäkin minun on täällä sanonut, se tuli johonkin tilaisuuteen. Nyt vaan rukoilla, ei ole Herra antanut sanaa. Toisena päivänä samaa, rukoiltiin vaan ja rukoiltiin. 3. päivänä tulee, nyt on Herralta sanaa. Ja se kun aloitti sen kokouksen, niin Pyhä Henkikö pyyhkäsi kuule ja valtavat asiat rupesi tapahtumaan. Eli Pyhää Henkeä me tarvitaan enemmän. Enemmän Pyhän Hengen vallankumousta tähän maahan ja kanssa. Voitaisiin ihan aloittaa tästä, että Herra antaisi meille kuulevia korvia, tehdään Jumalan tahdon mukaan. Maisa, vaikka haluatko sä aloittaa, että anna meille uskoville kuulevat korvat, tehdään Jumalan tahto ja olla herkät tekemään. Oli se pieni tai iso asia, antamaan jollekin jokin apua tai tukia, niin että me tekisimme sen. Voit ihan istullakin olla, Maisa. Niin. Joo, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Halleluja. Joo, halleluja enemmän sinua. Joo. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, Jeesus, Jeesus. Herra, kiitos Jeesus. Anna armosi meille. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Joo, halleluja, halleluja. Joo, halleluja. Halleluja. Joo. Kiitos. Joo, halleluja. Herra, kiitos teille. Joo, halleluja. Amen, amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Joo, halleluja. Jeesus. Halleluja. Joo, amen, amen. Halleluja. Joo, Jeesus. Siellä tarvitaan herätystä. Anna sinne näkevät korvat, näkevät silmät ja kuulevat korvat. Ja vaikuta Herra näissä uutisissa, että olisi totuuden mukaiset uutiset. Ei enää syytettäisi tuota ilpäilijä. Hamas tekee mitä tekee ja kaikki syy on aina ilpäilijä. Hyvä Herra, sulla on valta maassa ja taivaalla. Herra, sinä voit kaiken nämä muuttaa. Meille pystyy, Herra, sinä myös. Meille pystyy, voit muuta sinun puolesi. Sinä olet kaikkien ja heitä kaiken tietävä, näkevä, elävä Jumala. Muuta tämä kanssa ja muuta tämä maa. Ja Johannes 6:63 sanoo, henki yksin tekee eläväksi, liha ei mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henkiä, ovat elämä. Kiitos Herra Jeesus sanastasi, että sinä herätät meidän henkemme elämään, oikein todelliseen elämään. Herätät meidän henkemme, Herra koko uskovien rintaman hengen, herätät elämään ja janoamaan ja kaipaamaan Jumalan sanan, muuttavaa, vapauttavaa ja parantavaa voimaa, että me saisimme konkreettista nähdä, että Jumala sinä elät seurakuntiemme keskellä, koska sä oot sanonut sanassasi, nämä merkit seuraa, jotka uskovat. Herra, me näimme jonkun verran
merkkejä, mutta haluamme nähdä paljon enemmän merkkejä, paljon enemmän niitä, kun me sinun sanassasi julistamaan uskon rukouksia, että sinä vastaat sanasi, koska sä oot luvannut vastata sanastasi, että niin kuin me julistamme sinun sanasi, ja niin kuin siellä Filippuskin julisti Kristusta, ja ihmeet ja merkit seurasivat sitä julistettua sanaa, mitä Kristus julisti. Herra, kiitos, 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 kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Halleluja, halleluja. Voisiko nämä rukoilla vaikka seurakuntien yhteyden tämän Erinpuran puolesta, että seurakunnat olisi yhtä ja puhallettaisiin niitä yhteen hiileen. Ja tehtäisiin paljon enemmän yhteistä rukorintamaa ja kaikkia tämän maan ja kansan puolesta. No, kiitos, että sä näet sun morsiamen täällä Oulussa, Jeesus. Sun seurakunta täällä Oulussa, Jeesus. Pyydän, että sä sitoisit sinun rakkaudella yhteen. Kaikki veljeti sisällä, kaikki kestä, että sinä olet Herra. Ja jos mä pyydän, että sä oikeasti otat kaikki sellaiset niin seinät, murrat niin läpi, jotka seisoo niin seurakuntien vierellä tai niin välissä, Herra Jeesus. Sä murrat ne kaikki seinät, Jeesus. Ja jotka vihollinen on siihen rakennanut, tai me ihmis omasta lihassa. Jeesus, sinun henkesi kautta me pyydän, että murrat ne. Ja me voitaisiin tehdä yhdessä, että myös maailma näkisi, kun me rakastetaan toinen toistamme, veljiä ja sisaruksia, Jeesus. Anna meille se yhtenäinen rakkaus ja yhtenäinen näky, että seurakunnat saisi kasvaa terveinä ja yhdessä sinun tuntemisessa, Jeesus. Odottaa sinun palvelua, sinun valtakuntaa odottaa, Jeesus. Nyt tässä hetkessä, jo. Kiitos, että sä tuot meidät yhteen. Ja mä rukoilen semmoista mahtavaa ja syvää yhteyttä pastoreiden välille. Ja siellä kaikki murtuisi, joka on sinne niin laitettu lokeroihin, vai että ne murtuisi. Ja ne pastorit saisivat kokea, että hei, me ollaan yhtä perhettä. Me voidaan tukea toinen toista. Mennä eteenpäin yhdessä. Sinun kunniaksesi, Herra Jeesus. Murra kaikki ne muurit, Jeesus. Anna sinun rakkautesi paistaa läpi, että sä sido meidät sinun rakkautesi toisiin, koska me ollaan yhtä perhettä, Jeesus. Auta meitä löytämään se perheyhteys, seurakunta rajojen yli, Jeesus. Joo, kiitos Herra, että todella vieläkin Herra, että nämä seurakuntien pastorit olisivat yhtä. Herra, olisi enemmän semmoista yhteistä palaveria, missä ja mitäkin voitaisiin tehdä. Ja Herra, niiden asioiden puolesta olisi rukousta. Herra, onkin seurakunnat monia päiviä on, että ei ole mitään kokouksia, isoja seurakuntia. Herra, niin kuin minun henkilökohtainen rukous, Herra, anna niihin rukouskokouksia, koska rukouskokoukset on nyt tärkeitä aina olla ja vielä enemmän nyt, Herra, kun aika on tämä. Herra, vain rukous, armo, sinun armosi voi vielä pelastaa, niin kuin Danielkin siellä tunnusti. Maa ja kansan synnit ja omat synnit. Herra, että sinun armosi turvate, vaan ei ole mitään muuta kuin sinun suureen armosi turvate ja luottaa, Herra, me rukoilemme, anomme sinulta, että sinä vahvistat seurakuntia. Sinä annat sen raamattu herätyksen, niin kuin joku tuolla netti-tv:ssä puhuu, että Suomi tarvitsee raamattu herätyksen. Niin paljon on poikettu pois sinun sanastasi, tehty kompromissia, ja sitten ihmetellään, miksi sanan miekka ei enää pure, miksi ei tapahdu niitä ja niitä asioita. Kiitos, Isä, että sinä kaadat nuo kaiken, sen mikä täytyy panna pois. Auta meitä panemaan pois, Herra. Auta, Herra, tämä maailmallisuus niin paljon helposti meitä uskoviakin sitoo. Maailma, vielä maailma ja kaikkia mitä meillä on. Kiitos, Isä, että sinä yhdistät rivistöjä kaikella tavalla, Herra. Joo, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, jos joku kokee jotakin muutakin aiheita, voi ihan hyvin rukkoilla. On mulla täällä monia aiheita vielä mitä rukkoillakin, mutta ihan jos näkin koet jotakin, niin odota äänesi vaan. Me muista sunkaan etunimiäkin. Tänä Tuomo. En minä muista. Niin. Joo, halleluja, halleluja. Todella, Herra, vieläkin sen koen monta kertaa, että sanan julistajilla olisi voitelu. Julistaa niin kuin on kirjoitettu. Auta meitä, jotka olemme täällä pöntön takanakin ja monet muutkin yleensä, että Jumalan sana saisi tulla elävänä ja voimallisena esille. Jumalan sana saisi tehdä sitä tehtävää alkaen meidän omista sydämistämme, Herra. Seurakuntien, vastuunkantajien, vanhemmistion sydämissä, että seurakunnat nousisivat sille paikalle, mihin se on
tullut ja pitäisi olla, niin kuin siellä sanotaan, että seurakuntien kautta tulisi tämä sana esille, tulisi niin voimallisesti, että seurakuntien kautta, että ihmiset tulisi ruokituksi seurakunnissa, että siellä olisi sitä rukiista sanan leipää, että tulisivat ruokituiksi. Niin kuin Veikko Manninenkin painotti sitä sanaa ja sitä, että meillä olisi se sanan rukouksen nälkä enemmän ja enemmän. Hallelujaa. Joo, ja keskinäistä anteeksi antamusta, vaikka Anneli rukoilepa sinä, että on niin seurakuntien kesken, jos on eri purrata, olisi anteeksi antamusta ja anteeksi pyytämystä. Toinen toisiltamme, ja jos on jotakin, mitä... Joo, halleluja. Suunnittelusta, hyvässä hengissä, totuudesta, yleensä rukoilettuna olisi yhtä, hän on yhtä, isäntämässä. Mekin olisi yhtä, ja että Suomen seurakunta niin tunnettaisiin keskinäistä rakkaudesta ja esiintymässä. Nämä hyvän hengen lahjojen toimintaa. Sitten me näkemään isän Kristus. Joka siinä korkeudessa on edellisen sanaa on Kristus. Hän on ollut tärkeää, että kukaan ei voi häntä. Hän on niin kuin korvattava, kun tahtoisi edessä. Se kilpailemaan toisesta. Joo, halleluja. Ja se on monta kertaa isä meillekin sellainen, että se on niin kuin omalle vihalle joo, amen. auttaa lähimmäistä rahallisesti tai aineellisesti. Todella isä ei tiedellä, mutta kuunnellut, yksistään kuunnellut isä vaan. Se on meille oma itsellemme niin kuin lihalle kuolemista isä, mutta se niin kuin tosiaan aikuiset rokotti, niin sitä niin tarjotaan, että me emme elä itsellemme isä, vaan me elämme yksin sinille ja sitä vaikutat sinille. Joka luovutamme itsellemme kynnysistä. Mutta täyden hallinta vallan isän. Me voimme rakastaa hyvää vihan linjallekin, mutta ennen kaikkea Kristuksen ruumista. Se siinä täydellistä raskaus, jonka saa tuottanut meidän sydämimme pyhän hengen kautta. Anna tuo virrata yhdessä. Tätä Herra, kiitos todella vielä armon ja totuuden sanasta, Herra, koska armo ja totuus on niin käsi kädessä kulkevat, Herra. Laki tuo niin Jumalan tykö ja armo ja totuus vapauttaa, Herra, koska se on kokonainen sanan totuus, Herra. Toinen vetää niin Jumalan tykö ja toinen armahtaa ja anteeksi antaa. Herra, kiitos, että me saamme julistaa elävää Jumalan sanan julistusta, Herra, ja sitä anteeksi antamusta, että meillä on, vaikka meitä olisi loukattukin, me osaisimme ja menisimme pyytämään anteeksi, vaikka me koetaan, että meitä on loukattu. Niin kuin tuli mieleen, Veikko Manninenkin sanoi, että eihän hän, kun Jumala sanoo, että mene ja sovi sen velin kanssa, niin Veikko Manninen sanoo Jumala, että mutta hän se rikkoi minua vastaan. Mutta niin Jumala sanoi, että menepä sinä ja tee aloite, ja niin hän teki. Ja valtava mikä keskinäinen yhteys tuli ja välit korjaantui ja heistä tuli veljellisiä rakkaudessa kaikin tavoin. Herra, se on niin tärkeä se anteeksi antamus. Jos sanotaan, jos veljelläsi on sinua jotakin vastaan, menee ja sovi ennen kuin tulet ja uhraat alttarille. Herra, se on niin tärkeä tuo anteeksi antamuksen voima. Se on niin valtava korjaajava ja eheyttävä voima. Ehkä monet voisivat parantua masennuksista, kaikenlaisista tällaista asioistakin. Koen hyvin voimakkaasti, että anteeksi antamuksessa on valtava voima. Valtava anteeksi antamuksen voima saakoon koskettaa yli seurakuntarajojen. Ja tämä oikea oppisuudessa oleminen jää sitten se evankeliumin tärkein julistus jää niin julistamatta, kun pienistä nappiasioista ruvetaan riitelemään ja opin kysymyksistä. Herra, kiitos Jeesus, että sinä olet voimallinen ohjaamaan, kun me janotaan, että me saamme olla sinun totuuden torvena, Herra, tuolla kaikilla, niin kuin Annelikin sanoi, että meistä voisi loistaa se valo, niin kuin joku uskova sanoi, kun hän löysi sen yhteyden, niin monesti tuli joku hänen tykönsä, mitä sinulla on jotakin, sinusta loistaa jotakin, sinusta säteilee jotakin, minäkin haluan kokea tuota samaa.
Herra, kiitos aina rohkeuden ja rakkauden ja raittiuden hengen oikein vallata seurakuntasi, uskovat kaikki, Herra, semmoisella rohkeudella ja rakkaudella. Ei ne kaikki ne kohtaamiset aina ole semmoisia, että aina me oltaisiin niin myönteisesti meitä kohdella, mutta se, että me saamme vaan rohkeutta mennä ja kertoa, olla totuuden sanan julistajia, Herra, oikealla, sopivalla ja sopimattomalla ajalla, niin kuin sanoo, pitää esillä elämän sanaa, joka on se Jeesuksen Kristuksen julistama evankeliumi. Halleluja. Voisiko Kirsti Rukke olla avioliittojen puolesta? On niin paljon avioliittoja, uskovienkin kesken on paljon kaikenlaista riitaa ja tuommoista. Isä, tee anna ilmestyksiä näkyä minun puolueen. Puhu hänelle vaikka. Sä annat vaikka kun jollekin tulee jotakin ilmestyksiä ja sanottu, niin hänelle niin isä, sinä voit tässä tänäkin toivolla, että täällä ei lukkaile, niin oikein näyttää puhua vaikka sanovainen mukana. Sä voit keskellä tietenkin ja nousta ylöspäin. Sanotaan, kiitos, Kristus, onnellinen sitten, kun me kokeillaan kaikkia ongelmia, niin ne ovat jäänyt sun puolelle. Sinä olet isän raavanneet sydämen, me tiedämme. Sinä olet luvannut, että kun me olemme näin perhekunta sulle pelastunut. Kiitos, että puhua tällä. Kaikki maailman puolelle eteen tästä. Sinä teet työtä. Tulisia ystäviä. Joo, halleluja, halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Todella, Herra, korjaa kaikki avioliitot, rikkinäiset avioliitot. Halleluja. Amen, amen. Halleluja. Joo, ja täällä sanotaan Kolossalais 3:12, jo te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja hänelle rakkaita. Ajatelkaa, me ollaan, niin kuin Anneli paljon on tästä päässyt paljon pitemmälle, syvemmälle, me on paljon ulkona tästä, mistä se on rakkaudessa kylpeä. Aina Anneli on ihan eri maailmassa kokonaan täällä uskoelämässä. En tiedä, onko minä enempi semmoinen, en minä tiedä, onko minä sanaan juurtuva ihminen enempi kuin Anneli on niin kuin tähän tämmöiseen, että vaikka sanahan sanoo, että iloitkaa aina Herrassa, sehän on kyllä se, mutta ihan totta niin, että Jumala saisi meitä kaikella tavalla virvoittaa ja virittää ja sytyttää. Ja Herrahan voi tehdä niin monella tavalla. Ja monien vaikeuksienkin kautta Herra meitä kasvattaa. Ja jopa niiden vaikeiden ihmissuhteiden kauttakin Jumala voi kasvattaa. Ja oman elämän vaikeuksien kautta semmoista voi tullakin jonkun rinnalla kulkija, kun olet käynyt läpi jonkun prosessin. Että se on niin moninaista. No niin, se varmaan on tietenkin. Niin se on. Meillä on, että aivan näkee usein mitä. Joo. Että miksei minä. No niinpä, sama täällä. Joo. Mutta mulla on taas eriarvoitus kuin hänellä. Joo. Semmoinenkin laulu tuli vaan tuossa mieleen, että älä koskaan lähde pois minkään synnin tähden. Kato, kun monesti ihan vihollinen painaa meidät alas, oot tehnyt sitä ja sitä ja sitä, niin ei sulla ole enää paluuta. Mutta tulla aina vaan uudelleen ja uudelleen Jeesuksen verilähteelle, niin kuin Maisa monesti rukeille, että nyt verilähteelle, tunnustetaan syntimme verilähteellä. Verilähteellä on tänäkin päivänä vielä syntien anteeksi antamus. Se on ainut tie. Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkien pyhimpään. Ja sitä ei ehkä, en tiedä, onko minä kontrolloinut jotakin, että jossakin seurakunnissa ei veren voimaa ei koroteta, ei ristin sanomaa. Veren ja ristin sanoma, joka on se kaiken A ja O. Että itse Herra Jeesus Kristus Jumala, meidän Isämme, rohkaistoon sydämiämme, antakoon teille voimaa hyviin tekoihin ja puheisiin.
Eli ne on monesti ne pienet hyvät teot ystäville, sanomiset kaikki. Ne voi olla niin tärkeitä asioita, eikä se, että ollaan jotenkin valtavasti esillä tavalla tai toisella. Niinhän se on perheessäkin. Välittäviä sanoja, huomiota, hymyä. Niin kuin tuollakin on huomannut kaupassa, jotakin myönteistä sanoo jollekin, niin kyllä sitä helposti pääsee juttuun ja saa hymyä ja kannustavaa sanaa ja muuta tämmöistä. Niin. Mutta kuka rukoilisi perhekuntien lasten ja lastenlasten puolesta? Meillä on niin paljon itse kelläkin uskomattomia läheisiä ja omaisia, niin kuka sieltä haluaisi rukoilla? Niin. Onko siellä se nuori mies, kun en muista sinunkaan nimiä, rukoile meidän perhekuntien lasten kaikkien puolesta? Niin. Nimimuistia ollenkaan. Tuoda kaikki Suomen perheet sun eteesi, Herra. Me halutaan siunata Suomen perheitä, kaikkia isejä, äitejä, Herra. Sä oot luonut ihmisen mieheksi ja naiseksi, Herra. Me rukoillaan tämän kansan puolesta, tämän pelastumisen puolesta, Herra. Me rukoillaan perheiden pelastusta, Herra. Me rukoillaan lasten pelastusta, lasten pelastusta. Me haluamme nähdä enemmän herätystä. Me haluamme nähdä perheiden keskuudesta suurta liikehdintää, Herra. Haluamme, että perheet juurtuvat sinun sanasi, että isät ja äidit opettavat lapsilleen sanaa. Ja pienestä pitäen, Herra. Me rukoillaan, että isovanhemmat kertoo lapsilleen sanaa, Herra. Me rukoillaan, että koko tämä maan isät ja äidit saa kasvattaa lapsia tuntemaan sinut enemmän paremmin. Me rukoillaan lapselle kuuliaisuutta vanhempiaan kohtaan, kunnioitusta isää ja äitiä kohtaan. Jumalan sanan julkista. Me rukoillaan jo rukouselämän alkua jo pienestä pitää. Me rukoillaan, Herra, sinun tahtosi tapahtumista perheissä, Herra, koko Suomen maassa. Herra, me rukoillaan erityisesti myös uskovien perheiden puolesta, Herra. Me rukoillaan uskoville perheille siunausta, koulumenestystä, oppimista, Herra. Kaikkea työpaikkoja, kaikkea mitä ihminen eläkseen tarvitsee. Sinä olet luvannut sanassasi antaa jokapäiväisen leivän. Sinä olet luvannut, että me saamme tuoda, Herra, kiitosta sinulle myöskin sen kautta, mitä olet meille antanut, Herra. Kiitetään sinulle. Kiitos, että siunaat Suomessa. Amen. Joo. Ja Herra, anna meille seurakuntana oikein semmoisia rohkaisusanoja, rohkaista toinen toisiamme oikein. Ja sanoja, jotka nostavat iloon ja nostavat sieltä masennuksesta, mikä onkin Herra lankeimuksistakin. Että Herra, me olemme niin kuin rohkaisijoita, rinnalla kulkijoita. Että Herra, me olisimme, meillä ei sitäkään ole teille, sinä rakkautesi kautta vaikuta meillä sitä rinnalla kulkemista, Herra. Että me olisimme hyväsydämisiä, rakkaudellisia toinen toisiamme kohtiin, emmekä pätkisi niin kuin Raamatulla päähän heti, jos on jotakin väärinkin tehty, kun lankeimusta tulee, koska tässä lihassa kun ei asu mitään hyvää. Tahto on, mutta voimaa ei sen hyvän tekemiseen. Niin kuin siellä Paavalikin sanoo, pistin annettu minun lihani, mikä onkaan ne pistimet. Siellä sanotaan saatanan enkeli rusikoimaan, ettei se ylpeilisi, kun häneltä oli Jumalan ilmestyksien kautta vahvistanut niin monella tavalla. Ja niin moni on sanonut, että on valtava Jumalan ilmestymistä ja Jumala armoittanut kovasti ja kovasti kaikella tavalla. Niin valtavasti on hyökkäyksiä. Niin kuin ikään kuin eturintamassa koko ajan sitä hyökkäystä, on houkutusta, on kaikenlaista, Herran niitä heikkoja lenkkejä jokaisella, niin mistä vihollinen koittaa tulla. Sanotaan, niin mistä aita on matala, niin Jumala, se yrittää tulla niin uskoviinkin elämään. Ja jopa kiertää, niin kuin sanotaan, kiertää kuin kiljua jalopeura, että saisi etsiä, kenen saisi niin. Herra, sen tähden meidän täytyisi olla uskossa lujia. Vastustakaa uskossa lujia, niin kuin Jeesuskin vastusti. Sanalla vastusti perkelettä. Halleluja. Saako mukaan rukoillisen, että saako Pyhä Henki rakentaa seurakuntaa oikein, rakentamalla rakentaa seurakuntaa. Se yhteyteen ja kaikkeen, mitä Pyhä Henki se on se rakennusmateriaali, mitä me tarvitaan valtavasti.